No, mä Saat käytän nää silti. Saat käyttää. Nois. Sit mä teen vähän Kato vaan, toi kokkelia. lapislasuulia, kun teksturepäkki vähän hämää. Timanttia. Oho. Oho. Montas meillä olisi? 6. Herregud. Oho. No on ihan hukka reissu. Se on hukka reissu. Nyt sitten sitä happea. Oho. Sen siemenet vahingossa. Kuolen. Älä. Eiku. Vähän vaan Kuole vaan. Pikkusen voit Kuka haluu nähdä? nuolla. Mä tein kyllä näistä itselleni. Pikkasen... Tee mullekin. Joo, mä tuin ylös. Älä tuu pysy siellä. Senkin luola paikkaa. Sekin trolli. Ai että mä sain 6 lepää. Eikö sulla 1 vilja? Kaveri tulee ulos. Tuppa tähän, seistä tälle. Ja kato tonne rappuselle tai tonne tikkana. Äijä nousee tälleen ylös. Ei kestä. Mulla on kuuma. Tuuleta. Jää! Haluaa sitten se hakkuun. Ei. Mulla on kuuma. Tuuleta. Oi että. Hikeä pukkaa. Halusitko se hakkuun? Joo.